Heipä hei ja oikein eriomaista varhaista vuorokavaa itse kelle. Minun nimihän se on Ave ja pelin nimi on Fallout 4. Ja tänne mennä Fallout 4 läpi ja se on tervetullut seura. Kiitos kun liitit. Tillä kanavissa olette tilannut. Niin edespäin. Eikö me jatketa siitä mihin viimeksi jäätiin. Viimeksi jäätiin siihen, että Shoki Poslino istuu täällä ylivalvojan hirveä ryske kuulosti. Ylivalvojan toimistossa ja yrittää selvitellä robottien murhaa. No niin. Summa summarum subu rops. Katsotaanpas. Overseer instructions. Test social instruction broken class ultra multi. Upon activation, notice from Voltec, the secondary wing of the vault shall be made to open to the public. Okay. Vanha kunnon Voltecin testi site. Meillä pitäisi jatkaa sitä meidän omaakin testiä nyt, kun meillä on se hallusinogeeni siellä. Mutta kaikki hyvällä ajallaan. Okay. Mitäs muuta? Loki. Siellä on holoteippi. Change the testing parameters. General atomics. Tuo on sikäli niinku varmaan aika absurdi tilanne. Kaikki kaverit haluaa laittaa niiden aivot robotin sisälle. Mä en oikein tiedä, että haluanko minä. Begin the test. Niin kuin Voltecin kokkeet aina, niin pieleenhän se meni. Semmosta se on. Overseer's log. Katsotaanpa vielä. Over. Mitä? Eikö se ole holotettu? Kursori alla. Progress on construction of the second wing of the vault is completely stalled. Once the premier area of the vault had been completed, funding seems to have been cut off. My supervisors have informed me that they haven't received payment from Mr. Parker. The vault is only out of pocket to continue construction. I've repeatedly approached Ezra about the finances, but he keeps telling me that Mrs. Riggs hasn't transferred the funds. However, when I asked her, Juliana said that she had just given Ezra extra for the gold painting rooms. I've hired an investigator to look for signs of embezzlement in a few weeks. Sounds like Ezra was embezzling from his investors. All right. Ezra kiinni jäi. Ezra. Voisi sanoa, että täällä ei ole kaikki sitä, miltä se näyttää, mutta kun en minä edes tiedä, miltä se näyttää. Pakko sanoa, että tämä on niitä uniikimman puoleisia tappauksia Falloutissa. Mutta tämmöistä se just pitäisi ollakin. Nämä on näitä muistettavia hämäriä hetki. Mikä hitto tuo rutiini ja rutiini on? Hyi, ja miksi täällä on tuota mälliä joka paikassa? Miksi? Ainakaan niitä mällää niitä seiniä. Ei tule ainakaan niitä puhista kyllä. Se on aika selkeä homma tässä. Joku voi ovi. No niin. Ei siinä mitään ihan lepii vaan.
Se on minuuttihenkilöiden kenraali tässä mun. Tuli vaan tarkastaa paikat. Ei ole mitään arvokkaita kalibereja, saatte öllä. Mitäs täällä? Miksi täällä on viiniä ja sikaaria? Ei robotit voi polttaa eikä juu. Juoni syvenee. Juoni syvenee. Kuka on polttanut sikaaria? Sakar. No niin, missä se oli se EPSA? Tämä oli se Huankar-liitto. Joo. Täällä. EPSA. Hehe. There's evidence Ezra was embezzling from his investors. Jotakin piti vielä jututtaa varmaan. En vielä pöllytä. Tai siis ei koskaan tietenkään pöllytä. Eihän me voitais. Miksi tämä on niin hito? Sukkeloinen ja sokkeloinen koko sukla. Tuolla on tuo ukko. Nämä on kaikki näitä. En tiedä, onko viisasta mennä kylhyppärästä katsoa, että onko asukkaat kotona. Hyvä. Tuo on oikea asennus. Se vie sinut vielä pitkin. Entä täällä rantalomalla? Kuka tämä? Kildo. Onko? Mierder. Can you answer some questions? Sure, darling. What did you need? Apparently, Juliana had a big argument with Ezra a few days before he died. Did you happen to overhear any of the conversation? No niin. Päästään asiaan. Tämä vähän pieni flirtti kantaa pitkälle tämmöisessä etsivätöissä. Jos olette ikinä Kolompoon kahtanut, niillä opeilla ratkia tämmöistä hommaa. Aina pitää viime hetkellä kääntyä ovella takaisin ja sanota vielä yksi asia. Ja sitten niinku seksuaalista vetovoimaa uhku joka solusta. I found Keith's baseball bat at the scene of the murder. Any thoughts on how it got there? Vähän millä ohjeen, mitä te olisikin sanonut. Mikä tuo ääni se on? Keith and Ezra. Ai niin, tämä oli se toinen. Unohin, että siellä oli se äijänäyttelijä vielä siellä huonossa. Tämä on lähtenyt tänne rantsulle sillä lava-asteisiin hengäällä. Ehkä sillä on siellä kotossa. The murder? Amusing? Tell me about yourself. My favorite subject. Simply put, when this international scuffle blows over, scuffle? Voinko minä teet päästä tuonne ulos, niin voitte lähteä. Säkin voit saman tien, mulla on radiossa ystäviä, niin sä pääset radionäyttelijäksi vaikka heti. Tai ehkä myöhemmin. Voiko sillä ajella? Hei. Saisiko ajella vähän? Ei. Se on vaivannuttava, kun se jäi kiinni tuohon. Lähdetään äkkiä pois, ettei jouta yrittää vettä tästä pois.
Jorsika työntää. Kilta, kilta, kilta. Mitäs vielä? Sitten oli tämä ukko. Tiesiköhän tämä vielä, että uutta. No, Aara. Rintapanssaria tunkee silmiin. Prometheus's torch. It sounds like you've done a lot of cool things as well. You're still in love with Gilda, aren't you? So what if I am? Drama, drama. Mitä sä Aara teet sillä sun käjellä ja miksi? No niin. Se, että sä viivyttelet tällä tavalla. Se on vaan minun mieleen uusia mahdollisuuksia. Tämäkö Maxwell on ainut tämmönen niinku, joka on näistä lentävistä tämmönen niinku, kyllä voi puhua. Never mind. I'll be here. Tai sitten ei. No. Sitten on Probotector. Oh? Aina juokse täysin. Niin Juri Gagar. Warsier. Se kello oli se kavallus. Kavalluspuuha. Sitten täällä on tämä tohtori. Tohtori Tihtori. Yes. Tell me about yourself. Did you have any thoughts about the murder? Yeah, I don't want to talk about this anymore. Mikä hitto? Olikohan meillä vielä jotakin siinä? Braindead. Investigate Juliana Riggs. No eikö me vasta käyty siellä silloin? Mutko sillä taas oli? Ai niin, kun se oli se juoru. Juro tappas. Täälläkö se nyt sitten Juliani on? Kuulehan. Olien. Yes. Did you have any thought? Never mind. Good luck catching the murderer, detective. Mitäs muuta tästä pitää sitten tutkia, kun se kertaa porisemalla kumma. Miksi niillä on vessa, jos ne on robotti? Steampackia ei ole saanut kaapista edes otettu. Miksi sillä on sänky, jos on robotti? Ei se kyllä ole sen sänky, kun se on tämmösen nukkuu tuossa niinku porkit tuossa factorissa. No, ainakin me voin renkuttaa vähän sen kaappeeseen, ettei me ihan hukkaa tämä kirjassa. Kuinka hiusarja ihmiselle, jolla ei ole hiuksia yhtä? Enkin halua tietää muista karvoista ollenkaan. Investigate Juliana Briggs, eikö sinä ole? Juliana Briggs. Find an accused killer. Confront her about it. Niin, mutta pitääkö mulla sitten... Maybe later. Good luck catching the murderer, detective. Teikö mulla vaan sanoa, että se on murhaaja vaan... Pitääkö mulla ottaa muutkin? Ei, siihen se on markkerikin kyllä sanoo. Investigate Juliana Riggs. Did you have any thoughts? You're the real murderer. That's just silly, detective. Why would I want to kill Mr. Parker? Ezra was embezzling your money. That's why you killed him and framed Keith. You were so close, detective.
It's a shame. I thought I could keep the ruse going a little longer. Oh, well. No niin, se äänikin muuttuu. Mihin sä pystyt? Sä oot tämmönen satana airfryeri, jolla on robotinruohonleikkuri telaketjut ja tuommoiset heitä on, miksi noita edes sanot? I wanna cunt. Why did you kill Juliana? I hadn't planned on it, but Julian, I thought I could get a bit more money out of this place before making my escape. What's it going to be? Escape. Join me in getting rich or die defending some outdated ideals. Se rikkaus on näiden kohdalla yleensä, että se joku 300 korkki. If I'm going to let you go. Ja tarjous. So it's like that, eh? Fine. I'll grease your palm a bit, detective. Now, am I free to go? Et sä sanonut, että paljonko on 200. 200. Not a chance. Your murder spree stops here. Then let us end. Kunnioita ihtiäs, jos et minuun. Robottisota, katsokaa, hiastettu. Suora aivoa. Hyvä. Koko rullalle sen pisti. Vault key. No ei mä, eläpä nyt kehtä. Sori kissa. Teidän sisäosittosuojen aika on varmaan nyt ohi. Kukaanpa teitä enää kasvat? Varmaan se äijä kuitenkin. Pitäisikö silläkin pistää loppu? No ei nyt oikeastaan. Kyllä se on niiden ongelma. En mä ole täällä korjaamassa niin ongelma. Tuossa ei nimittäin tule käymään hyvin. Pari sukupolvea vielä. Ai ai ai. Missä se on se lepakko? Lepakko luola. Tuossa. Max, miksi tämä puhuu tällä tavalla? Miksi tuo puhuu tuolla tavalla? Niin kuin aikaisemminkin se on ollut ringe, mutta joku tolokko. He attacked me, but it's over now. Your residents are safe. There you are, detective. Ja joo. Mitä 50? 400. On se rahaa sekin. Pistä nolla perään, niin puhutaan minun mielestä ihan reilusta. Niin kuin. Medium assess. Ai, mä oon puuttanut itse sen. Completed branded. Sehän on kyllä ihan kulttileffa. Kelen näitä kaikkia. Heavy lucky. Tämä on kaikista halaa. No niin, saatta pitää se. Se on arvokkaampi kuin nuo teidän palkintorahat. No niin. Onkohan täällä nyt sitten muuta? Ei varmaan. Mitä mä helvetti. Rendered part 2. No mikä se oli? Hello. Good day to you. Hello. Tänne ei aikaisemmin pääsi. Joo, minä ajattelin. Köyhät on. Ruuvin vienni. Ei meillä edes ruuvi. Onko sulla korttipakkoja? Sulla on korttipakko ollenkaanko? Sulla on korttipakko. No niin,
ja siellä vilahti. Valahti. Ja mikä tämä paikka edes on? Ainakin tämä oli joku hotelli ja täällä on sitten tämmönen autohotelli kanssa. Ei näistä autotallista ottaa tuo. No se nyt on vähintä mitä mä sulta ootan, mutta kiitos tiivasta herra. Kattokaa lepakko auto. Ai että. Jos lepakko tossa saa ajaa auto, niin ajaisi tuommoista just. Mutta sen takia on lepakko mies, joka ajaa niiden puolesta. Lepakko auto. Lepakko pojan kanssa. Kes tämä sieni kammio? Blight. Sounds delightful. On mulla lamppu, elää sinä sinä wankit. Don't wank. Liukuri ovi. Tämähän se sokkela on. Tämä on vielä enemmän sokkela kuin se meidän oma valtti, jos mahdollista. Mitä hittoa? Mitä? Aivan ihme. Mikähän Erser tämä on oikein suunnitelma? Esra Erser. Just tässä. Pipapupapup. Ei pysty mitään niinku kuttumaan autoa. Miettikääkö tässä kohtaa siis auto itselle? Fallout 2, ei spoilereita, mutta toisaalta se on 25 vuotta vanha peli, niin siinä kohtaa kun löysi auto ja sai sen toimimaan, niin se oli kyllä mahtava kokemus. Sitten sinusta tuli Mad Max ja sinulla oli joutumatta ja ainut kulupeli. Okei, se oli autotalli, missä ei ollut mitään. Sekä tässä oli nyt se vitsi. Siitä pääsi, tästä pääsi sinne. Sieltä pääsi sinne sienitunneliin. Eihän meillä nyt jää mitään tätä löytää. Jotenkin minusta vaan... Jotenkin vaan olisin odottanut vähän enemmän tältä paikalta, mutta... Nyt tuonne pinta ei tietenkään pääse, kun se oli romahtanut siellä ulkona se... Se koko paska. Ja sitten jos sinne pääsi sinne yhtä paikkaan, se oli vaan umpikuja. Näihin ei pääse mihinkään. Katsotaan vielä. Varmistetaan vielä, niin ei vähän tarvitse sitten... Karputella. Karputella. Menee ympäri ja tulee yhteen. Ja täällä ei ollut mitään missään vaiheessa, vaan oliko. Ei hyviä tätä toimittaa. Ja tästä, täältä pääsi tänne luolla ja siitä pääsi sinne umpikujiin. Joka minun ymmärryksen mukaan kuitenkin oikeasti oli umpikuja. En tiedä, erikoista. No, se oli semmonen holovi nyt. Sitten takaisin sinne kauhujen särkkeen. Virtsaar kutsu. Juu, minä olin vapaa täältä holvista. Pois helvettiin eestä. Makseli. Missä on kaikki? Tuohon kyyttiin, niin mennä. No, oon sitten siellä ja tajo ehtäsi kyytti. Simpsala pimpsa. Noin. Sieltähän se tuli. Ollaanko me Mass Effectissä vai mikä tämä hissimatka nyt on? Click
Cliff's Edging. Cliff Pleczinski. Sehän se OG Edgler. Pystyisikö me tästä katoa? Basement. What? No mitä? Ei se voi aina mennä alaspäin vaan. Miten voi ground floor olla alaspäin basementista? En nyt ihan kyllä aina luota noihin hisseihin, mutta ehkä päästiin takaisin pihalle, että asia oli hyvä. Mä taisi olla aika hyväksi tutkut. Okei. Okay. Totta kai aina hirviä keliä, kun pääsee pihalle. Löyttäisipä joku paikka, missä olisi kauppiaita, jotka ei ole näkymättömästä vihollisesta kauhussa, ja niin kanssa voisi oikeasti käydä kauppia. Muuta ehkä joku tämmöinen pikku baari. Tämä on kyllä hienon näköinen mielestä. Vähän havumettä välissä. Katsokaa mikä se on. Savuva tie. Se on tämmönen tulli. Tulliasema. Limingan tulli. No, me nyt tultiin varmaan takaisinpäin tänne rantaan. Musta tuntuu, että me mentiin silloin niinku ylös. Etelä. Kurkistellaan vaan viesti. Fahaba oli idässä. Okei, okay. No voidaan sitten mennä vaikka tähän suuntaan. Säteilee ihon pinta, niin kyllä mä tiedän. Minkäs sille mahtaa? Varmaan pitäisi jotain noita sumuja vältellä tai jotain. Mutta ei sitä aina voi. No. Tää on ihan niinku joku stalkeri yhtäkkiä. Otetaanpa vähän sitä roppia. Rad X. Pahimpaa rutiinaa auttaa. Twin Peaks. Jälkeen sanoo, että tää on sama retki kuin viimeksi. Eihän me ole sama suunta. Flight. Tää ei oo tultu poimimiin tatteja. Eikä edes syö. Varsinkin syö. Ja se on Aspen. Ota se. Ai se oli tämmönen kasvu. No tässä sitten, kun kertaa oot niin kasvun verran. Ui jumalauta, mitä hittoja nuo on. Mikä helvetti se on. Onko nuo niitä Fallout 2 alieneet? Eikä. Hyi, mitä hittoa? Tämä on joku uudenlainen eliitis. Vaikea osu päähän, kun se pyörii tällä maassa ihan miten sattuu. Eikä sä ajatte, kunhan johonkin osuu, se on tärkeintä. Tarvitsi monta kertaa. No eikö sitä voi luutata edes? Kyllä tämä on vaan. Hyi, en mä... No niin. Junk. Eikö se tuo kuitenkin oo? Miksi ei sitä saa mitään luuttiakin mitään? Ja mikä hitto se on vieläkään, ei se vastannut minulle. Eikä edes Aada tiiä eikä mikki. Steelcan. No kun ei minulla ole kettä kuka ostaa minun tavaroita, niin en mä pysty kärsimään tässä. Tekis vielä toisaalta pitää tässä vähän tuota sajeetta. Mut sitten taas samaan aikaan vähän semmonen aloite, eli ihan tuo hyvä juttu.
radioaktiivinen koko kimuulipohti. Täällä on tämmönen lounaslampi. Köyli. Easy. Teltta. Kyllä on teltta luku. Sleep. Mitä hetki? Uutta teknologiaa. Teltta. Houkutteleehän se kyllä. Saatais National Park Campground. Saatais niinku nukuttua vähän tuota sajetta. Se, että ohita, niin ei jos niin sattainen keli, kuin ei satais. Astemielinen. Ei ole Hancock mukana, oliks sinne ei tarvi ottaa hanskaa. Mutta nuo meille pitää ottaa, vaikka olisi mikään mukaan. Tämä keli on tunnelmallinen, mutta myös varsin anki. Moody little two shoes. Adhesive. Söikö se tuo? All of this just works. It's not, I'm not kidding. All right. No niin, ruvetaanko maatilan pitäjäksi tämä? Maajus. Juicy of the land. Ihan ei saa soki posliinaa rattorin kyytissä näkyy. Silloin on vähän tämmönen omintakeinen tyyli, mutta hei, jokainen tyyli. Minä istun tästä, kun tämä on minun tekemä pelto! Tärkeintä on mitään saa aikaa, eikä mitään. Joskuskaan. Tuoko se hotelli mitään? Kyllä. Käytinköhän me sen katolla ikinä lopulta. Tai niin ylhäällä, kun pystyttiin. Ehkä katolla, mutta... Mä pitäisin sitä tarpeeksi ylhäällä. Eli me on nyt tultu taas ympärikkäs. No nyt. No, ottaa nyt se kun kertaa aika tulevaa. Olisikohan tuolla mitään keräämisen arvosta? Rauniossa. Ja sitä vähän kurkistaa vaikka. Motelli. Aina vaan enemmän Twin Peaks. Sihiläinen. Riisi iso laama. No, ei vesi kyllä paljon apua olisi tarvinnut. Koulut on aika triviaali kampetta näin mä aatalla nykyään. Niin syttää olla kyllä, on kyllä pehmeitä. Pehmeitä kuin penis mummolassa, niin kuin ennen sanottiin. Ja tiedätte, mitä sanottiin niistä, jotka ei sano. Mut jatketaan. Ja tuolla toisella puolella on joku niinku salahuone, mihin ei pääse muuta kuin tätä yläkautta. Pääseköhän sieltä ulos muuta kautta. Ulos. En tiedä miksi tästä tuli jotenkin Jacket Alliance 2.
Siinäkin tämmöisiä raunia tämmöinen mielestä. Oh. Pitkästä aikaa päästä vähän lämmittelee sormia satteella. Pinnillä vähän. Räplät. Kiitos. Se oli palakki on onneksi itsessään se työ. Sillä tavalla ei tule niin usein pettymä, vaikka välillä pettyy siihenkin. On myös sellainen etelä, joten pidetään nyt se etelä hetkellä. Mä aina yritän olla keskittymättä noihin markkereihin juurikaan, koska ei niitä ole survival moodissakaan. Eikä mä muutenkin peleissä yleensä välttelen kaikennäköisiä oppaita ja karttoja ja semmosia. Jos haluaa, että kokemus on immersiivinen, niin pitää aina sua itselle myös mahdollisuus eikäs. Ja joutua kommelluksi. Mitähän porukka? Supermutantteja. Hei, Aada, mitä hittoa nyt? Piti hiippailla täällä ja yksi varmi on paukuttu. Ui, saatana, mikä hitto sieltä tuli? Koira. Mikä helkkäri siellä orissa? Mä toimit tätä. Aada, miksi sä oot? Miksi sä oot noin kärjessä? Toppele. Okei. Vähän sneikkibonariaissa. Seuraava. Se on koira kyllä. Oli. Ui, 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 missä? Houkutellaan niitä vähän esille. Noniin. Skirmisher. Skirmisher. Suoraan etupaneeli. No. Sillä lailla. Sillä tavalla. Nousi ihan ylös sieltä. Niin kuin se on täällä, etkö tuolla. Mihin se nyt hävisi taas? Yhtäkkiä vähän lähti lompsimaan. Meidän robotti ei mä jaksa olla satteessa koko päivä. No niin nyt. Tää rupeaa karviksi karvin paikalla. Ui jumalauta, sehän tekee kovaa vahinkoa. Kotopaikka saa sen nuriin, niin pääset vähän syömään. Eikä mitään. Ei sillä voi edes nokka tommosesta rinnasta. Hyvä Aada. Sillä on hitommonen oikea suora. Mihin se meni se korruption takia? Sniper Rifle, Ghoul Slayer. No, hieno, mutta hyödytä se mistä. Niin kuin verrattuna meidän nykyiseen. Morjolurki liho. Niin perkele, kun painaa tässä kaikki niin kauheasti ja maha. Kai no, yleisesti sitten kuitenkin on arvokkaampia asset kuin tämmöiset satanan metallipaskit. Anteeksi tämä kamala kielenkäyttöni, mutta kun koko ajan loppuu tilaa. Hyi helvetti, miten olikin niin syvää vesi. Ei näyttänyt niin syvältä.
aina ahdistaa yhtä paljon. Umplattu. Ehkä se on joku lapsuuden trauma joskus, kun on tarpeeksi monesti niinku umplinut. Just tiiä, että varsinkin talavella tai keväällä, kun joesta on jäät lähdössä, eikä pakko mennä ronklaamaan jalalla näitä jäitä sinne ja leikkimään. Siitä, kun solahtaa läpi ja umplahtaa jalakana. Se on hyvin nopea hetki, kun tapahtuu hyvin nopea oppimista. Semmoisesti jää varmaan aika syvää jalaa, adrenaliini. Pärskäys ja sitten se märällä jalalla kotiin kylmällä. Ontuminen ja nolona myöntäminen, että taas mentiin sinne, mihin ei ole saanut mennä jokirin, mutta jäitten kanssa leikki. Ja? Nyt täällä on lentokenttä, vaan täällä onkin lentokone. Tämä on vähän... On se pitänyt arvata. No. Eikä se auta sitten varmaan, kun panna ruuaksi. Oraava näkyvussa tiihtä kyllä. Vanhaan lassikko. Mikä kone tämä oikein on? Onko tämä kuin Enter Rocko Price? En tämä näytä lentokoneelta yhtä. Ämpö. Mitä tämä musiikki? DLC-musiikki. En ole kuullut aikaisemmin tätä biisiä. En tiedä tykkääkö, mutta uusi. Tuolla vallaa valo. Ja missä vallaa valo, niin siellä syntyy vain. Horitsoni. Löytyyköhän sieltä taas musta laura? Hyi! Mitä hittoa? Lento-onnottomuut on kyllä ahistavia. Niin varsinkin ne, missä porukka syö sitten toisten ruumiita. Sitä saa täällä turvatussa elämässä ellei. Ei tarvitse ikinä syö esimerkiksi kaveri. Katsokaa nyt tuo. Mitä täällä mukaan asu? Miska. Duke ja Miska. Duke ja Miska. Halo? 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 Ei. Security's too tight. Come on out, stranger. This doesn't have to get messy. No mikä piru? What were you doing Eriksson. My cap? Mikä hitto? Nice hat. Thanks. I skinned it myself. Hei, olisit voinut vastata kohteliaisuuteen. Hatut on meille semmoinen kunnia-asia. Hei, minä olen se tyyppi, eikä se robotti. Supermutantit on kyllä tämmöisiä jokaa. Siis olet oppinut puhumaan paljon. Hyvä. Trader. Supermutantti, jolla ei ole ollut kolmea ääniä, mutta tossakin on mukava vaihtelua. Heh. No käytkö sä sitä kauppaa vai et? Hyi. Crazy. I go crazy on you. Steak. You interested in a trade? Maybe. Maybe, baby. Butcher's hook. Rikone. No niin, mitäs tältä löytyy? Täällähän on kaikki. Katka. Olisi pitänyt ottaa ne rikoset asset mukaan. No ikinä en nähnyt tuota kaliberia myynnissä missä. Se on tietysti vähän osasta nämä kaikki. Harppuu noita. Ne on kyllä kans uusi.
mutta en osta niitä vielä koko rahalla. Ainakin alkaa olla. Musta tuntuu, että näitä tulee varmaan lisääkin. Tämä pari näitäkin raskeita myyä pois. No niin, ja sitten assetelijöitä painoli. Fence Buster. Niin tää oli se sininen maila. Säilytetään sen köömyä hitto. Tämäkin on vähän niinku uniikki olevinna. Cool Slayer on Cool Slayer, mutta 50 kaliberia tuo. Ihan hyvä damagea kaikki. Rahana ottaisin mieluummin, kiitos vaan. Yes, puhun, mutta mian. Jotenkin on ihan hituusti. Kaikki niistä painaa. Niin paljon, että kohta all painaa. Value? Ei. Wait. Ei, minä kaikki ne arvokkaammat jätin pois. No. Mitäs muuta vielä? Sitten jotakin tämmösiä huumehia. Tuo varmaan tykkää. Ei saisi tietenkään olla näin tälleen ennakkoluulona. Kokkelpa mutantti tuosta. Ja muutama veripussi otat siihen kaveriksi, niin kyllä on mukava periaatteessa. Otahan vähän stimuja sen, kun en mä niitä kaikkia edes käyttä itse. Noista radeista ei nyt ehkä arva tässä kohti. Nämä on kanssa näitä, että aina pitää pari säilyttää, mutta Mystery Serum on vähän uniikki ja sitä ei myy kaikkea. Mentatseja voi jämmyä ja mediksiä. Sitten näitä helekkarin ruokia. Myös kuinka real trashtag on sellainen, mitä ei myy. Not food. Se on kuitenkin ruoka-osasta. Roasted mirelurkki. Ilman muuta mennä. Steak cherry. Joo. Ei mitään tämmöisiä raakoja kuitenkaan vielä. Cusper Innards. Hyi satana, mitä hittoa. Ehkä siitäkin voi kokata jotain. Ei pidä tuu mitään ennen kuin maistanut. No me varastettiin sieltä miltä yksiltä summa. Mitä olivat niin pihei? Köyhi. Ei se mikä köyhyys on mikä tekosyy sille, ettei ole rahaa. Lait. Mitä niillä tehdään, mutta ainakin mä voin myydä. Mm-hmm. Sitten. Tuolla kyllä chunkia pahemmin kanssa on. En nyt luutaa, jos sille me ottaa, kun ihan aivan niin kuin hallittomia koko porukka. Oho, kyllä vaan on löytänyt cashi. Otahan muutama palava tupakki taskuun suoraan. Sitten me varmaan otan sieltä valvulta masta. Katsokaa nyt tätä määrää. Eli pari sattaa vai ja pari sattaa. So, why don't you hate humans like the rest of your kind seem to? Started seeing things more clearly when we came. Wow. Did you train these dogs? Yeah. Varmaan sieniä syönyt täällä veikkaisi. Can be trained though. Most are used to being kicked or shot at. I can only manage a few at a time though. So unless I find a new home for one of them, I can't really take on anymore. Saanko me uusi? You just live out here by yourself? My kind are mostly stupid brutes. They used to trade with a couple people in the harbor, but they don't leave the settlement much these days. The rest of the people on the Tää on niinku kylän ainut persu, jolla ei ole rikosrekisteri. Mitä hittää tän kanssa voi jutella? Got any tips about the island? Mitä sä käyt vihaamaan muuten? No ei minä. Minä täällä Hailuovassa kun oon asunut niin pitkään. Et varmaan kuulu ekalla kerralla. Oho.
Eikö se on kello? Tiedättekö mitä? Nyt on sen verran pitkä jakso jo, että pitää äkkiä mennä johonkin kököyttä. Mutta ei, kiitos kun liityt seuraan tänään ja jaksoit tänne asti kahti. Jos olet tänne asti kahtunut, niin tilaa kanavassa, jos olet tilannut ja miksi päät olisi. Mikä tärkeintä, tykkää videosta, jätä kommentti, jos kerkiät vaan. Ymmärrän, että enää ei. Mikä tärkeintä, mikä on, niin nähdään huomenna.